tässä maailman tunnetun sauna. Näin voi sua tituleita. Kiitos. Kyllä. Koska mitä sauna sulle merkkaa? Se on merkannut ihan niin kuin muksusta asti. Siellä on vaan tullut vietettyä jo pentuna niin paljon aikaa, että se merkkaa todella paljon. Se kuuluu päivittäiseen rutiiniin. Siellä oli se vuoden pätkä välissä, niin, ei pystynyt. Me palataan tähän hurjaan vuoden pätkään. Mikä se on se juttu? Onko se kuumuus? Onko se tunnelma? Tunnelma. Totta kai ja niin, päivät vaihtelee niin paljon. Välillä tykkää sellaista tosi miedosta saunasta ja välillä sit taas kunnon ruoskinta, ettei se lämpökään ole. Vaan se sauna, se on suomalaisen temppeli. Mikä siitä, onks väliä kenen kanssa menee saunaan vai käytkö yksin saunassa? Sekä että, mutta aina sehän saunassa on just kiva, että kun sieltä painaa uusia ihmisiä. Vaikka yleiset saunat onkin vähentynyt, mutta niin. ne on parhaita paikkoja. Siellä on aina kaikilla omat tarinansa ja jokaisella on niitä juttuja. Sä tykkäät yleisesti saunasta? Tykkään. Joo. Sitten sulle, kun sä nyt oot pikkusen perehtynyt tuohon saunamiseen, puu vai sähkö? No noista ennemmin puu. No noista ennen. Aivan sauna. Ihan eri kategoria. Puu on kyllä. Täällä on sellainen kuulemma löytyy. Meillä on nimenomaan puulla täällä lämpiä, koska tänne ei saanut laittaa sähkökiuasta. Okei. Kuulemma jotkut säädökset sanoo, että liikkuvassa saunassa ei voi olla sähkökiuasta. Puukiuas, kyllä voi. Mulla onkin. Ollaan tyytyväisiä. Ollaan tyytyväisiä, että jotain saa. Ei tehdä savusaunaa tästä. Ei tehdä, se ei ole tarkoitus. No hei, siihen Heinolaan. Se oli hirveä tapa. No se oli jo. Siitä meni kyllä pitkän aikaa toipuessa. Joo. Siitä on nyt 7 vuotta jo aikaa. No niin, ja sä oot toipunut hyvin. Joo. Jonkun näköinen vielä tuli. Joo. Ja sä pystyt käymään saunassa, sulla ei ole mitään Ei oo mitään. Ja sä käyt saunassa. Siis lisääntyi vaan se himo käydä saunassa. Varmaan se tauko teki sen, kun vuoden oot jäänyt. Sä oot ottanut nyt 7 vuotta kiinni. Mä otan koko ajan sitten. Ja tälleen just, että uusia saunoja kun pääsee kokeilemaan, niin se on... Jotkut ihmettelikin, että mikä helvetin järki tuossa, että etkö sä oot niin, esimerkiksi minä. No, mut siis uusi sauna on aina uusi sauna, ne on kaikki niin erilaisia. Mikä on paras sauna, missä sä oot elämässäsi käynyt? Kyllä se vaan menee Helsingin toi saunaseura. Saunaseura? Siitä tekee varmaan se, kun siellä on niin monta erilaista, niin sieltä jokainen löytää se oman saunansa. Okei. Savusaunoja monta ja kertalämmitteisiä siitä päälle, niin on kumma, jos ei sieltä jokainen löyvä niinku lemppariin. Niin siellä on kiva painatella, kun siinä on niin pienessä tilassa monta saunaa, niin niitä sikin sokii. Voisikohan saunamisesta tehdä ammattia? No sitä mä oon yrittänyt. Onko se onnistunut? Metallihommia mä tein silloin 2010 vuoteen asti, vaikka mä 10 vuotta niin harrastin kilpasaunamista. Mä silloin mietin, että voi perkele, kun pystyisi jotenkin niin tekemään ammatikseen. Ja sitten se vaatui tollasen fudun päähän, että mulle tuli uudelleen koulutus. Näiden vammojen takia ei pystynyt metallihommiin palaamaan. Niin sitten ruvettiin katselemaan, että mitä mä voin tehdä. Ja tein muuten netissä sellaisen testin, että miksikä mä soveltuisin, niin sieltä tuli uskonnon opettaja alusvaatemalli. No! Harkitsitko kumpaa ennen? Kyllä mä etsin, mutta sitten löytyi sellainen ammatti-ihminen, kuka rupesi kattelemaan ja sitten löydettiin tollainen saunaterapiakoulu, mä kävin sen ja... Saunaterapiakoulu? Kohta saat sellaista terapiaa tuolla lähteä. Uskallanko mä lähteä sun kanssa tonne saunaan? Mitä on saunaterapia? Lyhyesti kerro mulle. No siinä on ihan jumalattomasti kaikki eri hoitoja mitä tehdään, mihin nyt vähänkään liittyy saunaan, mutta mä ite teen niinku enimmäkseen ihan tätä perinteistä kuppausta ja haudehoitoja ja... Ei perkele, mä olen yhdessä saunaan, silloin jotkut piikit tuolla. Mulla sarvet muuten. Mä katoinkin, että aika raskaan näköinen laukku oli kun tulit tänne. Kiuaskivistä lähtien. Sulla on kiuaskivet mukana? Ei sen. Se olisi ollut, valitettavasti mä en voi näin teidän kivili, mulla on aina omat kiuaskivet mukana kun mä lähden saunaan. Hei, pitäisikö meidän kuule lähteä sinne saunaan sitten kokeilemaan? Mennään. Siellä kato, meillä on tää juttu, että pitää olla koko ajan saunassa joku, niin ajetaan no pois sieltä toisesta. Ne on nimittäin 4 tuntia jo istunut siellä, että ne rupeaa jo aika hyvin marinoitunut siellä, mutta ei se mitään. Eikö lähteä saunaan? Mennään. Mä huudan tosta niille, että... Vapautuu kohta, kun te ootte jo 4 tuntia ollut siellä, niin ei haittaa, me tullaan vaihtamaan teidät. Hyvä, se oli kiva.